Moikka kaikille! Vähän mua jännittää tehdä tätä videota, kun nämä on niin semmosia tosi henkilökohtaisia asioita, mutta Suvi pyysi, että voisin tehdä tällaisen videon, missä mä haluaisin jakaa mun kokemuksia siitä, miten mä oon hyötynyt Suvin intuitiosta ja työkaluista, mitä hänellä on ollut tarjota mulle, kun mulla tuli tämmönen tosi haastava elämäntilanne. Eli kerron siitä lyhykäisyydessään, että silloin kun mulla puoli vuotta sitten mä sain tietää, että mun työpaikka suljetaan lopullisesti, missä mä olin ollut töissä 11 vuotta ja samassa firmassa. Ja olin tietysti sinne niin kuin tavallaan lukkiutunut hyvin vahvasti ja en kyllä ollut voinut hyvin siinäkään työnkuvassa ihan hetkeen, pariin vuoteen erityisesti oli ollut haastavat ajat tai 1,5 vuotta ehkä suurin piirtein. Että oli niin kuin tosi isoja motivaatio-ongelmia ja olin alkanut jo oireilla niin kuin työuupumusta oireilin sillä tavalla, että itkeskelin siellä työpaikalla ja olin tosiaan hyvin loppu. Kaikin puolin niin kuin, mulla alkoi olla niin kuin takki tyhjä. Ja niin, sitten oli myös haasteita avioliitossa. Totta kai, kaikki tuodaan monesti sitten kertarysäyksellä, että uskoo, pitäisikö jotain muuttaa. Ja sitten mä oon aina ollut semmonen tosi työorientoitunut ihminen. Eli tosi niin kuin mun driverina on ollut siis niin kuin tulosten teko töissä. Mä oon niistä saanut aina niin kuin kiksit siitä, että mä teen hyvää tulosta. Ja mä oon ymmärtänyt lopulta, että se miksi on niin mun tärkeää ollut se niin kuin työssä menestyminen, työuralla menestyminen on ollut se, että mä oon niin kuin liikaa arvottanut itseäni sen työn kautta. Eli niinhän ei kannata tosiaan tehdä. Suosittelen kaikkia erottelemaan työminän ja arkiminän ja vapaa-ajan minän, kun sitten, että sitoo tavallaan, toki se on ollut alitajusta, mä en ole sitä ymmärtänyt, että mä oon arvottanut itseäni paljon mun suoritusten kautta ja sitä kautta musta on tullut sitten työmyyrä, näin voi sanoa, supersuorittaja ja onnistuja näissä työasioissa, että on ollut aina parhaimmasta päästä myyntiosaaminen, siinä mä oon ollut superammattilainen ja on edelleenkin, ei se mitään, mutta kun se tapa, miten niitä asioita tehdään, niin se kannattaa muuttaa, koska täällä on yksi muutaman kerran työuupunut aikaisemmin, kun yrittäjätaustaa tehnyt niin kuin aina täysillä satalasissa monta projektia ja sitten ihmettelee, kun vähän väsyttää, että miten tässä on näin väsynyt. Ja sitten tosiaan tuli, niinku, mä koen, että tää oli niinku selkeästi universumilta semmoinen sysäys, että nyt nainen niinku lopeta toi tapa tehdä. Tää ei niinku palvele sua, tää vie sut vaan nopeammin hautaan. Pitää vähän mustaa huumoriikin heittää. Siinä tuli sit ihan niinku, mulla tuli ihan siis fyysisiä oireita, että mun jalkaan tuli mun polvi, mikä mulla on mennyt lapsuudessa sijoiltaan, niin se alkoi oireilla, se ei halunnut enää seistä siellä työpaikalla, missä hän ei viihtynyt tai minä en viihtynyt, missä mä en voinut hyvin. Ja sitten mulla tuli paljon saikutteluita aluksi ja sitten sen jälkeen sen saikuttelukierteen johdosta mä jouduin huolikeskusteluun, mikä oli kans tosi epämotivoivaa. Tuli lisää paineita, että enhän mä nyt saa niinku levätä, jos mulla on oikeasti, mulla oli flunssakierteitä ja ne oli ihan todellisia syitä, miksi mä olin poissa, mutta mä koin sen niinku ahdistavana, että nyt mun pitäisi niinku tsempata, että enhän mä nyt voi koko ajan olla joka toinen kuukausi tai jopa välillä kerran kuussa niinku saikulla sen takia, että mulla on flunssat. Mutta mä tajusin, että mun keho yritti koko ajan kertoa, että hei, sä teet nyt asioita väärällä tavalla, että hei nainen, nyt sun pitää pysähtyä ja kuunnella itseäsi, että mitä sä oikeasti tarvit sun elämässä. Et eihän tää ei niinku vie sua hyvälle tielle. Et sun terveys alkaa prakaamaan, sun jaksaminen on ihan nollassa, koko ajan väsynyt, koko ajan tosi uupunut. Ja mä mä haaveilin, että mä joutuisin sairaalaan, että mä voisin levätä. Se oli niinku voidaan puhua, että oli tosi pahasta työuupumuksesta kyse, mutta mä en suostunut myöntää sitä, koska mulla oli talousongelma, mun piti
mun piti grindaa, että mä sain niin maksettu kaikki laskut. Siinä oli hirveät paineet joka suunnasta. Parisuhde oli kuralla, työ oli epämotivoivaa ja sitten vielä ne rahahuolet siihen päälle. Niin voitte vaan kuvitella, mitä siinä sitten, miten sitä voi ihminen voida. Ja mä en saanut henkistä tukea lähestulkoon ollenkaan just siinä parisuhteessa, että se oli tosi treenaavaa sekin. Sitten lopulta kamelin selkä katkesi. Mulla kävi niin, että mun jaksaminen loppui ihan totaalisesti, kun mä sain kuulla, että nyt tää työpaikka suljetaan. Et nyt tää menee kiinni vuoden lopulla. Ja silloin oli elokuun loppu. Ja mä yritin ruveta hätäpäissäni tai siinä taistele pakennetiloissa, missä mä olin varmasti elänyt jo koko elämäni lähestulkoon tietyllä tavalla, koska mä oon ollut se supersuorittaja ja mä en ole kokenut koskaan olevani turvassa, vaan mun on pitänyt aina tehdä tosi paljon töitä ja sitä kautta mä oon kokenut, että mä oon ollut arvokas ja mä oon ollut turvassa ja mä oon pystynyt hoitaa kaikki asiat hyvin. Ja sitten kävi niin, että mun kävi niin, se oli tosi outo. Mä en pystynyt ajattelemaan ollenkaan. Siis mä yritin ruveta laskea, että miten mä sitten taloudellisesti pärjään, jos mä nyt jään sitten työttömäksi ja mä en löydä heti uusia töitä. Niin siinä kävi sillä, että mun tuli täyslamaantuminen, kun mä yritin ruveta laskemaan. Niin ja mä sitä ennen laitoin Suville viestiä, mitä on nyt tapahtumassa. Ja että mä oon ihan paniikissa täällä. Ja sitten Suvi pysäytti, mutta se sanoi, että se antoi niitä työkaluja, että hetkinen, sun pitää nyt keskittyä siihen, että tämähän on nyt hyvä asia, että sut pysäytetään. Tämä on hyvä asia, että sä jäät nyt vähäksi aikaa miettimään asioita, että miten sä voisit tehdä asioita uudella tavalla. Että sulla ei ole mitään hätää. Suomessa on järjestelmä, missä meistä kyllä pidetään varmuudella huolta. Sä saat ansiosidonnaista. Se puhuu mulle järkeä, kun mä luulin, että nyt tää on maailmanloppu, että nythän vasta kaikki tuhoutuu. Mä todella pelästyin sitä, että nyt mä en tuu selviä yhtään mistään. Tää on tässä. Ja sitten Suvi sen pysäytti ja sitten siinä kävi niin, että mä en pystynyt edes tekemään sitä laskelmaa, kun mä siinä paniikissa yritin, että sit mä sanoin itselleni, että mä voin jäädä työttömäksi, mikä on hullua, koska mähän olin jäämässä työttömäksi, mutta mä halusin pitää sen kontrollin itselläni, että mä halusin laskea, että jos mä tiedän, että nämä rahat varmasti riittää, niin sit mä voin jäädä. Muussa tapauksessa mun pitää sit äkkiä etsiä uusi työpaikka. Ja elämä on silti koko ajan kärsimystä ja tosi kovaa selviytymistä ja uupumusta. Mutta mä ajattelin, että enhän mä nyt voi jäädä työttömäksi, että enhän mä tuu selviä. Se oli se mun hätä. Ja sit Suvi puhui mulle tosiaan järkeä, että se sanoi ton, että mitä just tuossa kerroin. Ja sitten kävi oikeasti niin, että mulla kamelin selkä katkesi. Mä en pystynyt tekemään mitään laskemia, mun aivot lopetti toiminnan. Silloin kun burnoutista kärsii oikeasti pahasta, niin tää oli nyt mun pahin tähän mennessä. Niin mun aivot ei pystynyt enää tekemään sitä normaalia työskentelyä, mitä ne olisi pystynyt. Et mulla meni aivot ihan solmuun, mä en pystynyt mitään suunnitella, järjellä miettiä ja mä menin siltä istumalta työterveyshoitajalle hakemaan sairaslomaa itkukurkussa. Ja siitä sitten lähti mun parantumisen, eheytymisen polku. Ja mä oon ikuisesti kiitollinen, että näin tapahtui. Vaikka nämä on ollut tosi rankkaa, mutta tää on ollut täysin sen arvosta, koska mä oon nyt oikeasti koen, että mä oon nyt kääntämässä ihan uutta sivua elämässä, mutta mä ihan oikeasti alan tehdä sit kun mä vielä menen takas työelämään, niin sitä mun sydämellä, sillä mun palolla, eikä tolla selviytymismentaliteetilla. Mä en enää suostu ikinä tekemään töitä sitä kautta, koska se vei mut aina tuhoon. Mä aina väsyin ja mä en voinut hyvin. Niin mitä järkeä siinä on? Elämä on lyhyt, kukaan ei tiedä miten paljon täällä on aikaa. Ja sitten tosiaan alkoi tää mun eheytymisen polku. Ja voin sanoa, että varmasti olisi ollut huomattavasti vaikeampaa ja raskaampaa ja masentavampaa, jos mulla ei olisi ollut Suvin näitä työkaluja käytössä. Se on ihan saletti. Sen mä allekirjoitan 1000 kertaa, että ilman noita työkaluja, niin mulla kestäisi tästä työuupumuksesta selvitä varmasti ainakin puolet kauemmin. Ja nyt mä koen, että mä oon puolessa vuodessa nostanut itteni ihan uudelle tasolle.
henkisesti, hyvinvoinnillisesti ja niin kuin kaikin puolin, niin kuin, että mulla on rauha siitä, että mä saan itse tehdä omat päätökset, vaikka sainhan mä silloinkin, mutta kun mä pelosta tein ne. Nyt mä teen ne sydämestä ja siitä, että mitä mä kuuntelen joka päivä, että mitä mä tänään tarviin. Ja sit mä karsin ne asiat pois, jos mulla on jotain sovittuna, jos mä en jaksa. Että mun täytyy pystyä kuulla se, että mitä mun keho jaksaa ja mitä ei. Ja nämä Suvin työkaluilla, mitä hän on mulle antanut, niin niiden avulla mä oon pystynyt viemään näitä askeleita eteenpäin nopeammin. Nyt te ajattelette varmaan, no nyt se taas suorittaa. Ei, vaan se tarkoittaa sitä, että mä oon osannut fokusoitua oikealla tavalla, että mihin kannattaa käyttää aikaa, mihin kriiseilyyn kannattaa käyttää aikaa ja mihin kriiseilyyn ei kannata käyttää aikaa. Ja siinähän tää on sitä timanttista muutosta, mitä mä oon nyt tehnyt tässä mun eheytymisen matkalla. Ja haluan mainita vielä, että mullahan tuli sen burnoutin yhteydessä myös avioero, että mä halusin eron, koska mä koin, että nyt mä en enää voi hyvin myöskään tässä parisuhteessa, että mä haluan eron. Ja sitten parisuudekin meni sit uusiksi, meille tuli viikko vanhemmuus. Ja sillä hetkellä, kun mä olin yksin täällä kotona, niin mä tajusin, että nyt mä saan vihdoin hengittää. Musta tuntui, että tää on nyt mun koti. Kukaan ei enää sano, mitä mä saan tehdä ja mitä en. Kukaan ei arvostele enää mua. Se oli mennyt niin hankalaksi se parisuhde. Että mä koin, että me kasvettiin erilleen, koska mä olin itse tehnyt niin paljon semmoista henkistä kehitystä itteni kanssa. Ja käyttänyt näitä Suvi-metodeja, esimerkiksi sitä alitajunnan koodausta. Mä tein monta vuotta. Me tehtiin varmaan pari vuotta vähintään melkein joka kuukausi. Mä tein niitä koodauksia ja sitä kautta aina kun nousi joku asia, mitä mä haluan muuttaa itse, mihin mä olin kyllästynyt siihen samaan kelaan, niin esimerkiksi vaikka kehohäpeä, siitä mä aloitin. Sen jälkeen ei hävettänyt yhtään tehdä jopa itsestään ihania videoita, missä mä tanssin, mä harrastan twerkkiä, niin siinä on tosi rohkeita tanssia, niin se oli todella voimaannuttavaa. Mä rupesin voimaantumaan ihmisenä, naisena, siis siinä tapahtui isoja prosesseja. Eli ne alitajunnan koodaukset on aivan jäätävän hyvä työkalu poistaa semmosia vääriä uskomuksia, mitä sussa on kehittynyt, ja ne monesti tulee ulkopuolelta susta. Ne voi tulla lapsuudesta, ne voi tulla aikuisenakin, voi tulla semmoisia asetuksia, mitkä ei kehitä sua eteenpäin, vaan ne estää sua etenemästä sun elämässä ja mitä sä oot tänne tullut tekemään. Niin se koodaus on ollut superhyvä työkalu, ja sitten myös se, että Suvi on just, että mihin sä fokusoit sen sun sun energias, että kannattaako sun kuinka nyt millä tavalla lähestyy, mistä näkövinkkelistä sitä sun tilannetta, että auttaako se sua, että sä jäät nyt ruikuttamaan ja itkemään, säälimään itseäsi, vai voisiko sun olla kehittävämpää vaikka miettiä, että minkä takia sulle nyt, että kun elämä on sua varten eikä sua vastaan, että minkä takia sulle nyt käy näin, niin että lähtee miettimään sitä syytä, miksi nyt näin moni palikka menee uusiksi, että mitä tässä halutaan sulle sanoa, niin se auttoi mua heti menee siihen oikeaan fokukseen, eikä siihen, että apua nyt voi ihan pulasaava, mä kuolen, koska SOS-alarmit, kaikki tuhoutuu ja mun elämä on ihan pilalla ja mulla ei ole enää mitään tulevaisuutta. Siis mä elin tosi isosti pelosta käsin. Mä luulin, että mun kaikki sortuu, mun talous menee kuralle, mä en enää ikinä saa mistään uutta työpaikkaa ja mua ei kukaan huoli. Siis mulla oli hirveän isoja itsetunto-ongelmia, jos miettii, että mä olin sitonut sen mun arvokkuuden siihen työhön. Että eihän se ole yhtä kuin minä, kuka mä oikeasti oon. Eli nyt mä oon oppinut erottelemaan sen, kuka mä oon ja mikä on mun työminä. Ja mulla on loistavat taidot. Totta, tossa mä saan uusia töitä heti tällä sekunnilla, jos mä haluan, koska mä tiedän, että mä oon tosi hyvä siinä, mitä mä teen. Mutta se on eri asia, että haluuko mä tehdä enää samalla tavalla, mitä mä oon ennen tehnyt, niin se on sitten ihan eri tarina. Ja en halua. Mä haluan tehdä kaiken eri tavalla nykyisin. Mä haluan tehdä uudella energialla, sydämestä käsin. Mä haluan inspiroida ihmisiä
oikeasti voimaan paremmin. Ja mä oon oivaltanut Suvin työkalujen avulla sen, että mähän nimenomaan inspiroin ihmisiä tässäkin nyt. Mä oon oppinut, että mähän on ihan loistava puhumaan ja kertomaan ihmisille, että hei, että herätkää sieltä teidän vääristä uskomuksista ja tulkaa, miettikää oikeasti, miten upeita te ootte. Ja kun te oikeasti sen tajuutte, niin siinä muuttuu kyllä ihan koko elämä. Ja sä alat tehdä asioita flowsta käsin, sä uskallat heittäytyä, sä oot rohkea, sä et enää suunnittele liikaa, vaan sä uskallat tarttua erilaisiin tilaisuuksiin ja annat, että siinä elämässä pitää olla aikaa myöskin olemiselle ja sitä kautta uusille oivalluksille, koska jos ei ole sitä olemisen tyhjää tilaa, niin sä oot silloin koko ajan siellä mielessä suorittamassa ja sä et pysty silloin tekemään niitä steppejä, mitä sä sun sielu haluaisi tehdä. Että se sun intuitio haluaisi sulle kertoa. Ja Suvin näillä työkaluilla, niin mä oon päässyt oikeasti huikeita askeleita itteni kehittämisessä, mun itsetunnon kehittämisessä, mun oman arvon tunteen kehittämisessä, siis niin monessa asiassa. Tästä voisi puhua vaikka tuntitolkulla, mutta mä lupasin pitää tän nyt lyhyenä. Ja mä haluan nyt kiittää siitä, että Suvi, että mulla on kunnia saada kertoa näistä asioista. Ja jos teillä yhtään mietityttää, että voisiko tää olla hyvä työkalu, niin kokeilkaa vaikka kuukausi. Niin mä lupaan, että opitte sieltä ainakin vähintään yhden asian, jonkun mikä auttaa teitä päivittäisessä elämässä. Vähintään, siis se on ihan minimi. Todennäköisesti opitte vielä enemmän. Ja kun siellä on materiaalia niin uskomattoman paljon, että se ei lopu kesken, ja te voitte kuunnella niitä videoita ihan milloin teille itselle sopii. Ja sitten siellä on vielä ne kortit, mitä voi käyttää vahvistamaan niitä teidän omia, jos tulee jotain ajatuksia, että mihinkään suuntaan nyt mun pitäisi tässä mennä, niin sitten sieltä voi tosi kätevästi nostaa vielä niitä kortteja, mitkä auttaa sua vahvistaa niitä sun omia ajatuksia tai mitä sulla on meneillään. Niin en muuta voi sanoa kuin lämmin suositus, menkää kokeilemaan ja hämmästykää siitä, miten paljon siitä on apua teidän elämässä. Mä haluan kiittää ja kuittaa ja ehkä voitte vielä nähdä mua joku toinenkin kerta eri videoilla tai live-tapaamisissa, niin ei muuta kuin ihan loistavaa kevättä.